Tervetuloa Fysiikkatyömaa videoblogiin. Ensimmäisessä jaksossa keskitytään reiden takaosien reenaamiseen ja käydään läpi reisihauis-vatsamakuulaliikkeen eri variaatioita. Ja erilaisia intensiivitekniikoita. Polven koukistuksessa oleellista on selän asennon hallinta. Pyritään minimoimaan selästä tuleva työ ja liike ja maksimoimaan reiden takaosien tekemä lihastyö. Myös pakarat kannattaa aktivoida. Patja lantion alla helpottaa jonkun verran lantion ja selän asennon hallintaa. Selän asennonhallinta on oleellinen asia etenkin silloin, jos selän ja SI-nivelten alueella on ollut ongelmia. Ylemmässä videossa näkyy, kun osa voimantuotosta tulee selästä, ja alemmassa videossa selän voimantuotto on pyritty minimoimaan ja reiden takaosien työ maksimoimaan. Mikäli lantion ja selän asennonhallinta on hyvää tai kohtalaista, voidaan haastaa reiden takaosat ja keskivartalo tekemään enemmän töitä nostamalla lantio ylös ja säilyttämällä keskivartalon asento hyvänä. Vince Girondan tekniikka polven koukistukseen vatsamakuulla on keskivartalolle ja selän asennonhallinnalle haastava. Se on myös reiden takaosille todella raskas. Tässä tekniikassa aloitetaan ensimmäiset toistot siten, että lantio on kannateltuna ylhäällä. Kun reiden takaosat väsyy ja keskivartalo väsyy, saadaan kevennettyä liike siten, että mennään enemmän vatsamakuulle ja jatketaan loput toistot siellä. Näin reenipainoa ei tarvitse pudottaa välissä ja saadaan väsytettyä reiden takaosat loppuun asti ja samalla pidettyä selän asennonhallinta. Kun konsentrinen lihastyö tehdään kahdella jalalla ja eksentrinen lihastyö tehdään yhdellä jalalla, reiden takaosa saadaan uuvutettua loppuun asti. Pystytään käyttämään isompia treenipainoja, kun pystyttäisiin pelkästään yhdellä jalalla tehtävässä treenissä. Tempoa kannattaa hyödyntää tässä liikkeessä apuna. Eli konsentrinen vaihe on melko räjähtävä, kestää suunnilleen sekunnin, ja eksentrinen lihastyö voi kestää 2 sekunnista 4 sekuntiin, riippuen siitä kuinka pitkän sarjan teet. Jos sun lantio on kiertynyt tai sulla on alaselässä haasteita, oot tosi tarkkana kun teet eksentristä liikettä yhdellä jalalla, ettei lantio pääse kiertyyn enemmän. Seuraavassa Fysiikkatyömaan videoblogin episodissa jatketaan takaketjuharjoitteiden läpikäyntiä ja niiden variaatioita sekä intensiivitekniikoita. Nähdään! Nähdään munkin puolesta.